No niin, tämä on tilannepäivitys 2. Kuten näkyy, se toimii. Plus, mä tein muutamia pieniä päivityksiä. Kyllä siellä on yksi ainoa ledi, koska kyllä nyt kotelossa täytyy ledejä olla. Se on tässä toi turpo tuolta pois ennen kuin juttaa menekin. Mut joo, eli kone toimii ja se on siis business as usual. No niin.